ollaan niinku amerikkalaisessa futiksessa valmiina tälleen näin. Sitten lähdetään rinniin. Olisi ollut mahdollisimman paljon ottaa puolia. Joo, mä en tiedä, mulla ei ollut puhelimesta akku lopussa, mutta olisiko niin, että kulutus oli pakkasessa suurempaa striimatessa. Toivottavasti tää alkoi nyt uudestaan, että uudestaan tää lähetys. Pieni pahoittelen. Onhan mulla tossa toi... Tuolla on toinen hanki. No, tästä taitaa tulla nyt joku poliisiatakki. Ohon ne rupee tönimään ihmisiä. Olkaa hyvä ja poistukaa paikalta. Se on väkivaltaiseksi. Toi heittäytyy aika väkivaltaiseksi. Oho, ne lähtee viemään tosta. Joo, miksi? Seiso tiellä. Niin. Saa olla pubissa, missä on kaljaa ja alkoholi, mutta ei saa olla ulkona puistossa. Joo. Se on ihan sairaus. Sinne kuva lähdetään. Joo. Pitää ottaa toi mediakortti. Moi moi. Ihan satunnainen ihminen. Ne tuli töni-ihmisiä ja sitten otti kiinni. Että ne kai väittää, että ne on jotenkin sitten provosoitu. Fuck. Ups. Jos jää ihan yksi seisota, niin Eli meidän on käsketty poistaa teidät, ja me poistetaan teidät. Voisitko selittää mulle, voisitko, mä haluaisin kysyä. Siitähän tässä nyt on kysymys. Mä olin pubissa eilen, missä oli 100 ihmistä hyödynkällä. Minkä takia meillä on lupa olla kaljan siitä kanssa tilanteesta, pubissa? mutta nyt puhutaan tästä tilanteesta. Ollaan kahdestaan poistossa. Anteeksi, mutta me ollaan. Joo, hei, voitteko poistua nyt? Tää on viimeinen kehotus. No mihin mä pyydän poistua? No vaikka tohon suuntaan, että poistutte tästä mielenosoituspaikalta. Eli onko se näin, että te vie kaikki meitä sitten poliisiasemaan? No ainakin siirretään teidät sitten johonkin. Minkä takia? Siirtykää ihan vähän kauan. Viimeinen poistumiskäsky. Lähdettekö pois? Me ollaan huutanut, me ollaan aggressiivinen. Et olekaan. Sen takia tää onkin vähän hölmöä tää väittely. Joo, mutta minkä takia? Voisitko kertoa? Tässä ylittyy se 10 Tää oli Suomen laissa mukaan. Voitteko mennä nyt johonkin muualle, niin te ootte kaksin sitten? Me ollaan! No on tässä nyt aika paljon ihmisiä ympärillä. Te olette tullut meille. No, hei, poistukaa nyt. Miksei? Oikeesti ei oo mitään järkeä siinä, että teitä lähdetään tän takia poistamaan. Voisitko selittää mulle, minkä takia? Rauhallisia. Kato, me ollaan rakas pari täällä. No niin, ja se on hienoa. Hei, Ja voitteko nyt tilaa. mennä vaikka satamaan? Odotan, että sulla on. Jos ei lähde, niin otetaan kiinni. Viimeinen mahdollisuus. Nyt voi lähteä sieltä, muuten otetaan. Anteeksi, mä olen täällä. Miksei? Tää on fasismi. Ei, pitäkää vähän väliä. Vähän väliä. Kiitos. Mutta miksi te
Ne nappaa ihan sattumaan, voi ottaa kenet tahansa. Mä katsoin sun video, saat reipas riimaa ja hyvä. Mistä kanavasta kattelit? Tokenista. Tokenista, joo. Siis sehän nostaa niitä uusia käyttäjiä kuin mikään. Joo. On ihan ruoska. Joo, ja se on ihan kiva, että siellä tosiaan pyritään sitä sananvapautta vaalimaan. Että sullakin oli omia ajatuksia Putinista ja muusta, mutta se on ihan siis oikein ja pitää saada olla. Kyllä. Onko sulla itsellä venäläistaustaa vai Joo, siis mähän oli 3 vuotta elin tuolla Pietarissa. Okei, tuli tänne Suomeen 2007. Joo. Olen 16-vuotias vasta. Joo, no niin, sä oot niin nuori. Upea, rohkea. Oli ehkä demareissa, luulin, että se on sellainen sentristipuolue. Sitten olikin äärivasemmalla, niin liityin kokoomukseen Atte Kalevan vaalitiimiin. Hyvä, Atte on hieno mies. Kerro terveisiä. Kyllä. Panu Huhtaselta. Joo. Joo, Reformistudios tehdään Reformistudion nimellä. Joo, se on siellä Tokenissa. Sielläkin on, missä muualla? On meillä Tubessakin ja meillä on Periskopes Twitterissä. Et siellä Twitteri tulee mun omalle Panu Huhtanen kanavalle. Joo. Mä otan tosta kuvaa tosta. Mä on huono muisti. Panu Huhtanen. 1970. Joo, mä oon jo vanha ukko 50. Kiva, että tulee teitä nuoria mukaan. Jes, kyllä. Hyvä. Nyt tulee. Mihin asti meidän pitää mennä? Onko se Esplanadikin sitten aluetta vai mihin me mennään? Te hölmöjä. Moi moi. Moi. Ei oo ihme kyllä. Mä oon vähän väistellyt kyllä noita sinipiikoja. Joo. Mikä se on Jukin analyysi tilanteesta? Vittu painokelvoton, että on ihan suolesta saatana ja perseestä. Just mä sanon noille sijoillekin, että vittu, että just kun mennä vähän niin kuin ei nyt Strömsöns, mutta vähän sinne suuntaan saatana, niin sit vedetään taas niinku taanehditaan oikein kypällä. Eli just se kun oltiin siinä palaverissa, oikeudenmukaisuus, tasapuolisuus, tää ei oo sitä, ei vitussa oo saatana. Olkaa ystävällisiä. Joo, mä annan tiedotusvälineelle lausunnon. Sopii, Antakaa tuolla toisella puolella. Eikö tää vittu missään saa olla jumalauta? Tää on ihan ihme pelleilyssä. Tässä just nähdään, että anarkisteja ei kohdella tälleen BLM:ssä ei olla vittu neekerit sieltä. Navalnin miakkarissa oli tossa aivan saivat olla rauhassa. No niin, olkaa ystävällisiä. Sanomatalon toiselle puolelle asti. Voihan perustuslailliset oikeudet sentään saada. Monta kertaa annettu poistumista.
häätäkää sitä anarkista ja noita matrujakin samalla lailla. Vittu, se ennemmin saa valtiot veturin vittu, kun näkee sen päivänsä. Oi perkele sen. Kenttään, niin siellä poliisi on ollut sitten päästä osoittaa mieltä. Joo, Pol kokootunut yli 10 hengellä aika runsaasti. Ei, tuohon tarttuu koronat ja horonat. Siis tää ei oikeesti, tää lisää, oikeustaju on hyvä. Ei tää ole mitään kitisevää nillitystä. Siis, jos tässä olisikin jotain, että tässä olisi vihasi, että joku olisi kuollut ja tässä jengi olisi kiukuspäässä, ei mitään. Rauhallisia ihmisiä totellaan näitä. Niin tämän jälkeen sitten, kun tää saa vasemmista ja sitten nuo kurakikkelit saa sikalla ihan miten huvittaa ja sitten poliisi vaan nyplää munia tai sitten tapauksessa riippuen vaikka toosaa se satana, niin kyllä se vittu. Niin, kyllä noissa aika ison vastuun ottaa itse niin tästä polarisaatiosta ja mihin tää helvettiin tää eskaloituu. Että tää on ihan kotikutoinen juttu kyllä. Kyllä. Ohisalo tässä on taustalla se saatana kansanpetturi, vittu surkea sisäministeri koskaan saatana. Ja sitten tää Suvakki johto, nämä kaikki kopperoiset kujalat, kaikki nää ja... Oi vittu. Joo. Oi vittu. No, tää on tällaista perustuslakia noudatetaan. Mutta, ei ollenkaan noudata. Mutta en tiedä, minkä maan perustuslakia ja kuka noudattaa. Venäjälläkin saa paremmin osoittaa mieltä kuin täällä. Se nähtiin. Ja nyt koko Suomen valtiovalta... Pohjois-Koreassa. Niin. Ja koko Suomen valtiovalta tuomitsi sen, että Putin hajottaa mielenosoituksia. Moi. Yleensä poliisilla saa aina olla isoja miakkareita. Niitä on paljon samassa kasassa. Että... Poliisi taas lähtee mua hakemaan. Niin mennään syömään vai? Tämän päivän kävely poliisien kanssa. Voidaan keskustella, että mitä ne tekee työkseen. Tämäkin aika hurjaa. Nopeita toimintaa. On kyllä. Ei se mitään. Ota paskan päälle. No hyvä, että ne näyttää kaikki vääriteot ihan oikeesti. Siinä on todisteita kaikesta. Työnantaja, joka ei uskalla antaa varoitusta. Mä oon vittu kiinnonnut puoli vuotta maskista, niin ei tuu. Pääseekö tonne muuten sisään tonne sano? Ei me sinne mennä. Joo. Eikö me mennä jonnekin syömään? Mä tiedän, vois katsoa miten toi eskaloituu toi tilanne. Kierretäänkö tää kortteli tästä? Niin? Joo, no mitäs sulle muuta? Mulla on striimi tässä päällä, ettei mitään suuria salaisuuksia. Ei mitään laittaa. Ei puhuta nimillään, niin ei tuu syytteitäkään. Niin on. Hyvää työtä on. Joo, kiitos. Onko sä kuinka paljon seurannut vielä Amerikan tilannetta ja QAnon tyyppistä? On. Mike Pence kun kävi Laumorette lentotukikohdassa puhumassa isänmaallisen puheen ja sen jälkeen kun se otti vapaamuureiden kolikon vastaan, mikä oli teatteria tietenkin. Okei. Koska Deep Statea vastaan pitää pelata sen omilla säännöillä, että ne kaatuu omiin. Ne ei osaa toimia silloin. Se on niinku se vasta-aalto, mikä tulee niistä teosta, niin joo. Se murretaan niillä omiin. Niinku symboliikkaa niitä kompostuskiviä. Kyllä. Se oli niin moni ei tiedä, niin se on M-logo, tää Here Comes the Pain. Joo. Niin se vuosinevilaivasta niin tunnus on pitkä. Just. Ja se oli taisteltu helikopterissa siellä kyljessä siitä. Joo. Niin se on. Just. Että kaikki ei ole sitä, mitä ne jotain. Moni uskoo, mutta ei saatella nyt se Trumpi, nyt se on pettänyt koko maailman. Ei kattokaa 4 vuotta mitä teki. Niin, ei aamusta
saa työtä ilman vapaapäiviä, niin Joo. ei voi haukkua siis. Kaveri on kuitenkin yli 70, että kuka pistää 4 vuotta 70 tommos. 74 itse asiassa. Niin. Pitää muistaa, että se on muitakin mukana. Ei Q-ryhmä ole pelkästään jenkit, vaan on muiden. Joo, niitä on ympäri maailmaa Ne on kuitenkin. Venäjän erikoisjoukot ja kaikki. Venäjä katsoo tällä hetkellä, kuinka idiootteja suomalaiset on, että mihin ne menee. Ei vitti sekaantua mihinkään. Kun Navalnykin saattaa agentti, mikä tutkii, että kuka on Venäjän valtion vihollinen. Joo. Koska Venäjä on ihan rauhassa Navalnyin noit toimii. Sehän voisi faktoilla kertoa kaikki, mutta se ei halua. Siis Venäjähän on videokamerat niin kuin muuallakin. Niinpä. Pitää muistaa, että Medvedev ja kiistat uraniumkaupoista, niin se saattaa olla, että se tavallaan pelasi ihan tarkoituksella niin kuin siinä hommassa. Eikä Obama ja Hillary oli myymässä Amerikan uraania 70%. Kyllä. Katsotaan tosta vähän, että tuleeko ne. Ja Wikileaksin kaikki tiedostot on auki ja muut siellä, niin aina on militaaripoliisi. Vitsi, nämä on kovia jätkiä. Ai nämä. Onks ne kovia jätkiä? Tän Cooperi juoksee 4 tonnia. Tossa on muuten, tos hei, mennäänkö toi kahvio on auki? Mennään sinne sisään. Morjes. Poliisi ajahtaa mua nyt, ne on ilmeisesti saanut mun kopituskäsky. Aha, okay. Mä tulin tänne, niin mä en tiedä saaks ne julkisesta kahviosta Ne ei hakea. saa vissiin tänne tulla. Joo, mulla on striimi tässä päällä. Täällähän on lämmin ja kiva kuvata, miten tilanne eskaloitu. Poliisi rupesi mua jahtaa tuo pitkin. Joo, ne on saanut ilmeisesti mun kopituskäsky, mutta mä en tiedä voiko ne tulla yksityisestä kahviotilasta tämmöistä hakemaan. Niin totta. Joo. Onhan tää melkoista. Kuinkahan kauan ne aikoo pitää tuolla vahtia nyt sitten? No, niitä on vielä. Yes. Et kuinka kauan siellä on valkokypäräitä ja sitten tummakypäräisiä. Nyt lähti nää mellakkaryhmä lähti. Tuolla hevoset on tullut kanssa. Joo, no poliisi lähti seuraamaan mua. Kiinni. Pölli varaa mun lompakon. Joo. No mä pääsin luiskahta, mä kiersin tuolta sitten. Joo. Kyllä ne on saanut ilmeisesti kiinniottokäskyn. Joo. Komennettiinko teidät sisään sieltä? Ei, tultiin samaan. Sama. Tää on live on menossa nyt, joo. Saa se, näitä saa itse jakaa, että koitatte löytää. Mulla menee nyt Twitteriin, pitäisi mennä, ja sitten VK-seinälle. Panu Huhtasen nimellä molemmat. Et sieltä saa kyllä linkin hakea sitten, että saa jakaa kaikkialle. Ja hyväkin, jos jaatte, että onhan tää karmaseva tilanne Suomessa nyt. On todella. Joo. Että tähän meidän poliiseilla riittää aikaa ja resursseja. Mutta ei ole resursseja sitten, kun pitäisi oikeasti. Oikeita rikoksia. Niin pitäisi niinku tehdä jotain todellista, niin sitten ei ole koskaan resursseja. Joo. Mä luulen, että EU:sta on päätetty jotain näin, niin se jaetaan sitten joka maassa.
Alkaako poliisi nyt poistumaan? Saadaanko me mennä jatkamaan mielenosoitusta? Niin. Tähänkin paloi muuten aika monta 10 000 euroa poliisin rahaa kyllä. Joo, siellä käytiin jo kiinni ja ne oli oikein sellainen kiimatippa kalsareissussa halunnut. Sanoin, että siinähän sitten viette ja näin, että Ai ne kävi oikein kiinni? Kävi jo, oli jo lähdössä siitä. Se autoi pyörätuoli rouvan raavaita poliiseja ja sitten oli lumipöppöröä, niin ei poliisi sellaista saatana käytöstapoja, että vittu, olisi ei saanut pyörätuolin. Mitä päästikö ne sut sitten kuitenkin siitä? Joo, sitten tuli jotain ja mä sanoin, että kyllä tässä lähdetään, että kertokaa nyt vittu minne mennään, että eikö tää saatana missään saa olla. Tää oli niin iso askel taaksepäin ja vittu, ja tälle ei kohdella vittu vassareita eikä näitä matuja. Tää ei ole mitään kitinää ja tämmöistä lässytystä. Tää on just tätä, niin kun tasapuolisuus ei toteudu, että heti nähtiin, että me oltiin jo, kaikki oli ihan, että all right, että mennään. Ja sitten tämä poliisin mielivalta, niin selvästi ihmisen pinna kiristyy, eli poliisi saa katsoa peiliin. Tämä oli erittäin huono peliliike niin kuin heiltä. Kyllä. Saatanan Ohisalon paskiaiset, saatana nämä muut kopperoisen perseereet, ja sitten se Cockerspanieelin näköinen saatana poliisiylijohtaja Seppo Kolemainen, vittu. Sellainen Cockerspaneeli, kun jätetty Ikea parkkipaikalle kuuma auto on liian pitkäksi aikaa yksin saatana. Kyllä. Ei vittu. Ja nostakaa 10 000 syytettä, viekää koppiin, tiedätte itsekin, että mulle se saatana tuu koti-ikävä vittu. No mutta se oli hyvä, ettei nyt tarvinnut lähteä Niin. sitten. Ja jälleen kerran kansallismies kuitenkin totteli, mutta kai meillä on oikeus protestoida, kun tää on askel kohti mielivaltaa vittu. Ja just kun alkoi olla jo, että hieno homma, että tasapuolisuus menee vähän sinne päin, niin sitten ja sitten noinenkin silmistä näki oikein, että olisi ollut kiva vähän kopitella siellä. Kyllä ne aika ikävällä. Ne rupesi tönimään ihan tavallisia ihmisiä tuo aika rajustikin. Mutta otettiin riveleistä eikä ollut huumoriikaan. Mä sanoin, että herra jumala, mun lompakko hävissä. Ei mitään lompakoita vielä. Joo. Tää on nyt Musta tuntuu, että ne antoi mun kopitusmääräyksen, ne alkoi seuraa mua, ne yhtäkkiä lähti kaikki tuolle. Sitten mä kiersin talon, niin ne oli tuolla kulmalla vastas, ne katsoo mun striimiä. No mä oon varma, että sä oot lähtenyt liiteriin jo. Joo, mutta sitten mä äkkiä tulin, kun ne lähti mua kohti tuolle, mä tulin äkkiä tänne sisään. Ehkä ne ei saa täällä yleisestä kahviosta ottaa. Niin, mä en ymmärrä, miksi me ei saataisi olla täällä sisätilossa, kun onhan täällä muitakin kuolevaisia, jumalauta. Kyllä. Että kyllä tästä kaiken sortia. Sitä olin sanomassa noille sijoillekin tossa, että tämän jälkeen niin me katsotaan tosi tarkalla silmällä ja nyt sitten, jos täällä saa sitten noin kuranmunat ja muut nämä vassarit sit saa ihan eri säännöillä painaa menee, niin, niin ei pidä ihmetellä, että tulee katkeruutta sitten. Niin. Eli katkeruus, kosto, kierre, poliisitehtävien lisääntyminen. Turhaan nillittävä tuossa, ja sitten toi määrä on ihan täysin ylimitoitettu. Toi tuommoista niinku aikamoista voimannäyttöä. Niin munien näyttöä sellaista, että niinku, ei meille Antifa tarvii tuommoisia, kun ei tottele saatana. Kumpi oli enemmän mielenosoittajia vai poliisia? Hei, toi on hyvä kysymys, että ellei periaatteessa ollut poliisin voitosta, kun tuokin on tässä ympäristössä varmaan, että yhdellä enteripainalluksella, niin täällä on enemmän kuin todellakin. Mä huusin niille, että muistakaa maskit ja turvavälit poliiseille. Joo. Perkele, mä unohdin, mutta toden totta, eipä muuten näkynyt. Ei ollut turvavälejä, ei ollut kovin monella maskia. Ei ollut. Joo, poliisi ei ilmeisesti tartuta koronaa, sitten matut ja sitten nämä paviaanit ei tartuta. Se on vaan kansallismielinen, kun tartuttaa ties mitä Ebola-viruksia ja muita tippureita ja perkeleitä. Niinpä. Näetkö sä koulusta? Se antoi mulle tämän Joo, se pyysi, se sanoi totassa Panu, mä näen. Joo, hyvä. Mä mietinkin, että just mietin, että päässäni, että missähän se on, kun Korhonen huikkasi mulle, mä ehdin vasta just kuvaa, kun se heitettiin Maijaa, että ota hänen kamat. Joo. Hyvä. Se antoi mulle vaan käteen, että hän menee... Täällä on varmaan puhelinkin. Se antoi vaan Joo. Varmaan on, kiitos, hyvä.
Tossa on muuten, hei Juki, sä muistatkin sen, kun me oltiin Taposen kanssa palaverissa. Joo, mä just siitäkin kerroin tossa. Ja, siis, eli ihan asiaa juttelin, eikä ollut mitään tinkaamassa tossa vaatimassa erivapauksia, niin vittu nämä yliinnokkaat vittu mellakkapaskiaiset, saatana. Niin vittu ihan tuli heti siihen niinku... Niin kato, kun nehän menee nyt, ne molemmat kurdipahoinpitelyt meni oikeuteen, siis että mä oon uhri. Joo. Niin, ja se tulee saamaan paljon julkisuutta muuten. Tulee erittäin paljon, mutta mä ajattelin, että mä voisin sut nimetä todistajaksi siitä palaverista, koska se tapahtui niiden pahoinpitelyiden välillä. Sopii erittäin hyvin. Siis mä oon oikeesti silleen... se ei ole salaisuus. On ollut poliisin kanssa tekemisiä jo ennen tätä skeneäkin ja näin. Ja on hyvä oikeastaan, jos on itse jotain hölmöilyä ja sikailu, niin en mä ala kitise eikä nillitä. Samoin meikäläiset on samantyyppisiä, mutta niinku, tämä kokonaiskuva, niinku, ei tää menee vaan kohti hullumpaa. Haluuks että tämä menee niinku johonkin Keski-Euroopan tyyliin, että tää sitten ihan oikeasti niinku organisoidutaan ja sitten niinku vedetään tauluun toinen toisiamme, saatana. Ja poliisi on varmaan ihan tarpeeksi kaikkea muutakin duunia sitten. Kyllä. Tää oli silleen, jos pitäisi kuvata jollain adjektiivilla, mä oon pettynyt. Niin, ja kun mietit sitä palaveria, niin mehän just sanottiin, että kurdeille esimerkiksi joku roti, niin siitähän ei mennyt kuin kuukauden päivät, niin ne katkas mun käden. Ja kerran ne oli mua jo lyönyt siinä. Ne molemmat menee niin kuin oikeuteen, mutta poliisia ei tehnyt mitään. Ei tehnyt. Ja nyt tämä tartuntatautilaki, mihin nyt vedotaan, niin mä kysyin, että menikö se omasta mielestä se BLM:ssä? Ei se ole mitään vittuilua ja mitään turvansoittoa. Se on ihan relevantti kysymys, että okei, jos on joku tartuntatautilaki, niin se koskee kaikkia. Nyt se koskee vain kansallismielisiä, niin sitten nämä ihmettelee, että miksi me ollaan niinku vittuuntuneita. Et ei saatana, ei hyvä. Niinpä. Ja tästä oli jo, ihmiset tekee valituksia ja tästä tehdään vielä lisää, että koska koittakaa nyt tajua, saatana, että se on se tasapuolisuus oikeudenmukainen. Ei ole muuta vaihtoehtoa saada, niin, jos halutaan rauhan tiellä mennä. Niinpä. Ja ihan turhaa on poliisin ja varsinkaan niin sen saatana kansanpetturi Ohisalo vittu. Silloin kädet veressä, saatana. Joo, se on kyllä niin vittu sentään. Ei riitä sanat. Ehkä mä... Joo, mutta kiitos Juki lausunnosta. Perusfiilis on hyvä. Täällä on tuttuja ja jälleen kerran toisin kuin Antifa. Niin okei, meillä on oikeus sitten kysyä syytä moiseen ja muuta. Mutta kyllä me toteettiin, jos katsotaan toi messa on tossa ihan tyhjä. Anarkistit, tuossa on jotain heitelty ja sitä ja tätä ja tota. Ja sitten siinä olisi joku tullut jo takaisin sinne. Tämänkin voisi viranomaiset siinä kopituskiimassaan niinku huomioida, että ketkä noudattaa ohjeita ja sovittuja, että pidetään miekkari siellä, marssitaan tästä tonne ja tuolta takaisin. Ei tää siis, me ollaan näitä nähty, mutta niinku, kyllä vittu, ei vittu. Ja perustuslailliset oikeudet. Siis tämähän oli tavallaan niinku, että just kun teemana on niinku perustuslailliset oikeudet. Tässä näette ihmiset, 2021 kansallismielisten perustuslailliset oikeudet. Niinpä. Ne loistaa poissaolollaan, satana. Kyllä. Joo, mä en tiedä, jos katsoo, että milloinhan poliisi lopettaa ton postaamisen tossa. Että... Joo, aivan. Kai tossa joku Sekuenvaara-paita saisi käppäillä sitten, tai sitten joku Saddam Hussein naamari päällä. Oi vittu sentään. Se olisikin muuten nyt hauska nähdä, kun siitä tuli joku Hottentotti-klaani tosta. Kurdit sinne meidän tilalle taas. Joo. Laitatko sä muuten YouTubeen tuon? Mä en laittanut, mä yritän vähän suojella justiin, kun Jukikin antaa lausunto. Se on YouTubesta voi tulla straikki siitä. No sanokaa, YouTube voi piiskata mua vaikka pikkuhoisuilla, saatana. Ihan Mä kävin katsoa, tuliko se ilmoitusta, niin ei ollut tullut. Joo, en laittanut. Mä ainakin yritin laittaa vaan Twitter ja VK. Että. Joo, mutta... Jakaa sitä VK:ta. Twitteriä saa joka paikkaa saa jakaa. Nyt on helvetin tärkeää, että ihmiset saa oikeaa tietoa. Niin. Jos se sitten on siinä, että meitä kopitetaan, saatana. Mutta ei me olla mitään...
Joo, ei me olla anarkisteja, ei me tulla tänne niinku riehumaan, mutta kai meilläkin on oikeus niinku kysyä syytä moiseen, kun kohdataan perseilyä. Niin. Ja sen takia niinku, että on tärkeää, Hesari ei kerro eikä Yle ja Maikkari ei koskaan tällaista, kertoo sen punavihreän version näistä hommista. Mulla menee Twitteriin ja ehkä Periskopeen ja sitten VK pitäisi mennä. Mä en ole nyt tarkastanut. Mulla oli niin kuin joku 60% akkuu kännykäs, mutta ilmeisesti pakkasen takia kännykkä niin kuin tulkitsi. Se kulutti ehkä enemmän kuin latas tai jotenkin tai liian nopea, niin se sammutti kännykän kesken kaiken. Onko sulla lisälaatu? No nyt mä laitoin sitten lisäakun, mutta periaatteessa 60 oli vielä virtaa, se ilmoitti, että akku on loppu. Että ehkä toi pakkanen ja kova kulutus. Se voi olla, että se tekee just. Mihin sä teet tubeen vai? Tubeen, joo. Joo, eli tässähän on tuttu mies, Pontus Söderblom, kuntavaaliehdokas, eikö niin Lahdessa? Kyllä. Joo. SKE-riveistä. Joo. Ja Iljan pinssi hatussa. Se pysyy aina siinä. Joo, hyvä. Niin joo, ja se oli Mr. Chicago. No, mr.chicago. mr.chicago. Joo, löytyy YouTubesta Pontuksen kanava. Kannattaa tilata. Oliko katsojia miten ollut? No nyt on 139 tällä hetkellä. No se on aika hyvä, eikö? Joo. Nehän tuli sieltä muilta linjoilta, kun ne meni poikki tuolla. Joo. Saiko sä sen Juha Korhosen pidätyksen? Mä en ole ihan varma. Joo, mutta olit aika lähellä kuitenkin. Olin jo, tai siis silleen, että mullahan on tässä semmoinen huono kamera. Mä saisin tietysti scrollaamalla lämmöllä pelleilemään. Joo. Kyllä se kai tuli. Joo, ja mun mielestä se Christopher kuvasi tossa, niin se sanoi, että hän sai se ainakin hyvin. Ja sama mä tuun tekemään jälleen tästä poliisin käskytyksestä. Mä tuun tekemään valituksen. Joo, hienoa, että sä jaksat niitä vääntää kanssa. Se on yhtä turhan kanssa, mutta niin. Joo, kyllä ei se turhaa ole, että mitä enemmän niitä tulee. Niin, kun saavat sitten jotain tekemistä. Joo, kyllä. Koko rahalla. Aiotko sä vielä lähteä tuohon torille katsomaan vai onko liian iso putkatusriski? Eihän siinä putkatusriski. En mä tiedä, jaksan mä lähteä tämän kanssa. Niin. Katsotaan nyt, päätetään Mikan kanssa, kun se on tuossa kuskina. Joo. Mitä tehdään. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä kuntavaalityöhön. Samoin sinne, ootko sä Reformiliitossa? Joo, mä menen niin omalla listalla, menen sitten Vihdissä. Joo. Vihdin seriffi. Aivan. Ja Lahden alkapooni. Rosvo ja poliisi. Kyllä. Kumpi sä oot? Ehkä mä oon seriffinä se poliisi. Alkapooni on vähän epäilyttävä. Jees, mutta hyvä. Kiva, että jaksoit tulla. Totta kai. Joo. Entinen pikajuoksija. Ai minä? Kestävyysjuoksija. Joo. Joo, kyllä mä nytkin pääsin polpoa karkuun. Musta tuntuu, että ne sai mun kopitusmääräyksen tuossa. Yhtäkkiä lähti kaikki tulee mua päin. Joo, sit mä kiersin tän talon, mä otin muutaman juoksuaskeleen. Sitten ne tuli tuolla, ne seuraa mun striimiin, ne tuli tuolla samat vastaan sit toisella puolella. Sitten mä tulin äkkiä tuosta ovesta sisään. Ehkä ne ei täältä sitten hae, kun tämmönen julkinen kahviotila, niin aika erikoistahan se olisi. Niin. Mut hei, kiva nähdä. Joo. Ootteko te... Mä oon Satu, joo. No mä mietinkin, että teitä varmaan täällä on. Että mä oon huono tunnistaa niin kuin livenä siitä profiilikuvasta aina. Että... Ai sit Kärpäsen kakan Niin. Sitten mä aina toivon, että tulee nykäiseen hiaste sanoa, että mä olen se. Niin sit mulla niin kuin lamppu syttyy aina, että okei, joo. Ja sitten tuossa juttelin sen ihan nopeasti, vaan sen tunnistinkin, Tertun tunnistin, että hän oli tässä. Mikä sun nimi? Panu Huhtanen, joo. Mä oon 5 vuotta tehnyt näitä miekkareita tässä Hesassa, niin tää on niinku aika tuttua. Mä yritän 4 kertaa, ne on mut vienyt putkaan miekkarista. Että... No itse asiassa vain 1 tuli, mutta siitä tulikin saman tien 3 syytettä. Ne poliisi vei ne jo oikeuteenkin. Että Joo, perusmuotoinen niskoittelu. Sitten... Sullahan on oikeus siis. Joo, se oli. Joo. Ei se, oon aika paljon kirjoittanut jo vastineita ja sain sen pois oikeudesta kerran lisätutkinnalle. Koska siellä oli semmoinen syyte kuin yllytysniskoittelu poliisia vastaan 13 kappaletta.
Eli ne ei ollut mua edes kuulustellut siitä rikoksesta, mutta se oli kuitenkin luki syytehakemuksessa. Eli kun ne otti 14 kiinni, niin kuin nytkin otettiin useampi. Ne otti 14, niin kuin tänään vai silloin? Mä en ole yhtään kuullut. Okei. Pääskö se jo heti autosta sitten? Siis se oli jonkun aikaa siinä. Joo. Sitten mä tulin kuvaamaan siihen ja sitten ne just puhuivat sitä jotain ja sitten se pääsi lähteen. Joo. Niin joo, hyvä. Se on hauska, mä sua metsästin itse siellä Fixitissä, kun mä halusin ottaa sun haastattelua Livahahon puolesta. Okei. Kerkis sana livahtamaan. Joo, mä oon aika liikkuvasta sorttia, joo. Joo, sit Tiinan kanssa mä siinä juttelinkin, mutta sitten tulittekin, sä sulitkin tähän mukaan, niin mä oon, no niin, sä oot tässä. Joo, kyllä. Yes. Se Juha pyysi, että jos hän koppiin joutuu, niin laittaisi sulle riimi. Joo, siis se... Ai, sulla on puhelin. Laita, nää on Juhan tavaroita, niin laita sinne. Miten se tuommoista, tää on muuten kallis puhelin. Joo, niin on hienon näköinen kyllä. Joo. Juhan tavaroita, mistä se jäi tuossa? No se kai siinä hätäpäissään lykkäsi tämän pussin jollekin ja sitten vielä lykkäsi ton puhelimen jollekin. Tai siis mä alun perinkin lupasin. Okei. Niin et sä oot tehnyt... Joo, sä teit Juhan kännykällä riimiä sitten. Joo, hyvä. Mulla on tässä muuten striimi menossa nytkin, että täytyy aina varoittaa. Joo, mennään ihmeessä. Tuutteko te kahville tohon? Joo, kyllä me ollaan ansaittu, me oltiin aika urhoollisiakin. No kun eihän tää pitäisi vaatia mitään urhoollisuutta, kun tää on perustuslaillinen oikeus. Joo. Kyllä. Joo, ja poliisi voisi jutustella mukavia meidän kanssa siinä ja suojata ulospäin. Poliisin tehtävähän on suojata mielenosoitusoikeutta ulkoisilta uhilta. Niin ne on kääntänyt sen aggression sisäänpäin. Joo. Kyllä. Mutta että kyllähän tämä nyt antoi aika paljon osviittaa, että jos me halutaan sitten... Joo. Että ne, kuuliko sä sen, kun mä jututin niitä siinä, kun ne alkoi antaa niitä käskyjä, niin mä sanoin siitä Navalnin mielenosoituksesta, mikä oli nyt Hesassakin. Joo, niin mähän olin kuvaamassa sen siellä Venäjän suurlähetystöllä niin siellä oli, mä sanoin, että siellähän sai olla 10 hengen porukoissa, olisi saatu pidänyt, että sai olla tolleen samassa paikassa. Niin ne sanoi, että joo, mutta siellä oli ilmoitettu 16 mielenosoitusta. Eli pitäisi... Siihen tulevaan vai? Siis noihin edellisiin. Joo. Me yritettiin sitä, että täällä on niinku useampi mielenosoitus. Oli herätyskelloja ja sen ja tän ja ton puolesta. Mutta ei saa samalla paikalla, et saa osoittaa. Joo, mutta se muuttui siinä Navalnin miekkarissa. Eli siellä sai sama aihe samassa paikassa. Mutta sitten jokaisen pienen miekkarin pitää olla oma ilmoittaja. Eli tossa on muuten Christopher muuten. Joo. Christopher, kuuliko sä sen aika hyvä pointti tulevia ajatellen? No. Siis se, että tuossa kun poliisi antoi Juhalle käskyjä, niin mä sanoin, että hei, että miksi Navalnin mieleen, se mistä mä laitoin sen striimin, että miksi siellä sai olla niin kun pienissä 10 hengen porukoissa paljonkin. Jokaisella pitää olla, siellä oli 16 ilmoitusta. Joo. Eli että tavallaan nyt jos tulee tulevia, niin että se on yksi tapa tehdä se niin kun periaatteessa laillisesti. Että jos ei halua tälleen haastaa kuin Juha, niin... Eli oliko se... Aikaisemmin ei. 12 ei antanut, mutta viimeksi antoi. Joo. Eli se on muuttunut. Se on muuttunut. Poliisi oli pihalla tässä, etteikö se antanut ensin luvan, että okei, se käy 10 henkeä. Joo, mutta hän ei halunnut. Juha ei halunnut ilmoittaa, koska se pointti oli se, että yksi ilman muuta kaikki paikalle silloinkin. Että... Koska voidaanhan me olla 10 henkilöä porukassa, mutta se on vähän silleen, että 10 henkilöä porukkaa. Niin, mutta ei ole 2 metriä väliä, että on 20. Niin, mutta kun se ei ollut se pointti, vaan silloin saa sitä, että me seurataan niinku niiden ohjeistuksia tai niiden määräyksiä, niitä rajoituksia. Et se varmaan saa striimi on tässä päällä, niin sanoo, että... Ai on päällä? On. Olisi hyvä sanoa ensin. Joo, kyllä. Aprilia. Mutta että siinä mielessä se, että justiin, että Christopher on tehnyt näitä aiempia, se nyt on ainakin julkista tietoa. Että Joo, on. Ja siis sen mä voin sanoa, että mä olin täällä pressin edustajana, mulla on pressikortti Journalistiliiton
mä esitin sen silloiselle tilannejohtajalle, että homma on niinku selkeä. Ja silti ne otti kiinni. Silti ne otti kiinni, koska tieto ei ollut levinnyt, ja vaikka mä sanoin heille, että pressi on sovittu Korhosen kanssa, niin ne on vaan silleen, että tää on mun striimissä, sitten löytyy, voi katsoa tarkemmin mitä tapahtuu, että kamera pyöri siihen saakka, kun ne oli heittämässä mut autoon. Joo, niin silleen, että miksi te haluatte heittää mut autoon, kun te haluatte antaa mulle poistumiskäskyä, jota mä olin seuraamassa. No miksi et seurannut? Koska mulla oli poliisia kiinni niinku käsivarsissa, että eihän mä nyt repii pois tässä, että jos sä sanot mulle, että meet tohon suuntaan, mä sanoin, että okei, mä menen tohon suuntaan, mutta äijät pitää kiinni, niin mä voi lähteä siitä. Mä näin sen sun, kun ne tarttu sinun. Mä olin siinä aika vieressä, että joo. Niin. Että täällä olisi hyvin mielenkiintoista. Kyllä tässä oli, mä sain 47 minuuttia tässä striimiä, niin aika mielenkiintoista. Sano vielä katsojille, mistä löytyy se sun striimi. Niin No siis löytyy ainakin Vapauden puolesta Telegramissa ja sitten tulee mun Insta-tilille. Itse asiassa nyt mä en saanutkaan sitä Instaa. Ai se ei mennyt livenä Instaan sitten? Se meni livenä, mutta se ei tallentunut livenä ja sitten ei saa IGTV:n ei saa ladattua. Niin mä laitan sen johonkin TokenTubin tai Rumbleen tai jonnekin. Joo, hienoa. Täytyy jakakaa ihmiset kaikkia näitä striimejä. Todellakin. Mutta hyvin mielenkiintoinen. Kyllä tuossa niinku eskaloitu niinku monta tasoa. Tässä on meidän perustuslailliset oikeudet. Niin. No kun pohjois-korealaisia sotavangilla. Et silloin kun sä olit kuvaamassa, mut sua ei laitettu. Sulla oli kuitenkin. No ne yritti. Musta tuntuu, että ne antoi nimenomaan mua koskevan kiinniottomääräyksen. Niin. Yhtäkkiä valtava määrä poliisi lähti kävelemään mua kohti. Okei. Mutta mä aika nopea kiintuista. Mä hilpasin saman. Mä arvasin. Mä tiedän. Mä en osaa lukea merkkejä. Niin mä juoksin tonne toisen puolelle taloista. Mä kiersin sen. Niin ne seuraa mun striimiin. Ne oli tossa vastaskulmalla. Samat tyypit. Niin mä tulin äkkiä tänne sisään sitten.